Moikka! Tervetuloa Sevenperin YouTube-kanavalle. Tämä on Annika Sevenperistä ja tänään mä tulin näyttää teille, että miten voi ommella tämmöisen kirjatyynyn, tai voisihan tätä sanoa myös jemmatyynyksi. Niin tää on tosi kiva ja helppo ohje myös aloittelijoille, koska tähän tarvit vaan ompelukoneen ja kangasta. Niin se melkein syntyy itsestään. Joten lähdetäänpä nyt yhdessä kattoo, että miten tämmöinen kirjatyyny saadaan tehtyä. Tähän tarvitset etukappaleen taskun, hihnan ja sitten 2 takakappaleen osaa. Ja tästä näet nyt ne mitat, minkä kokoiset palat mä laitoin tähän. Koska tää on puuvillaa ja tätä tulee pestyä usein, niin mä huolittelin nämä reunat ensiksi saumuroimalla. Jos sulla ei ole saumuria, niin sä voit siksakilla vettää nämä reunat. Tää estää sen, ettei tuo kangas lähde liestymään pesuissa ja käytössä. Ja kun reunat on huoliteltu, niin sitten silitetään käänteet. Elikkä se on tuo takakappaleen molemmat osat sekä tuohon etutaskun yläosaan ja hihnaan. Ne kaikki kannattaa silittää. Ja sitten pääsetkin kohta ompelemaan näitä yhteen. Eli mä nyt laitan nuppineulalla tämän hihnan osat kiinni, että ne ei lähde karkuun. Ja sitten tässä laitan tuon takakappaleen kans nuppineulalla kiinni. Eli takakappaleen osiin tarvii vaan siihen toiselle puolelle käännöksen. Eli se, mistä nää aukaset sen tyynyn. Sekä teet käänteen siihen, mikä etukappaleelle tulee se tasku. Eli nyt näin ommellaan näihin kaikkiin 3 kappaleeseen ne käänteet. Nuo käänteet on noin 2 senttiä. Ja sitten tietenkin ommellaan myös hihna. Mutta tässä näetkin, että mä aloitan tästä nytten takakappaleesta ja ensiksi teen tuon edestakas ompeleen. Sitten vaan ommellaan suoraan. Mulla on tikin pituus tässä 3, että mun koneessa pisin pituus on 4 ja tähän tää 3 oli tosi hyvä. Te kannattaa itse testata vähän, että mikä näyttää omaan silmään parhaimmalta pituudelta. Ja muista hyödyntää sitten ompelukoneessa tuota viivastoa, että saat sen mahdollisimman suoraksi sen ompeleen. Eli tässäkin mä seuraan, että tuo reuna pysyy koko ajan siinä mun valitseman viivan kohdalla. Niin näin se tulee mahdollisimman suoraksi tuo ommel. Ja sitten kans siinä lopussa kannattaa tehdä se edestakas ommel, niin sitten se ei pääse niin helposti se purkautumaan. Se on just ompelema ommel. Tää seuraava tipsi on sitten aloittelijoille. Elikkä kannattaa aina lopussa sitten vettää tänne nurjalle puolelle tuo etupuolen lanka ja sitten solmia ne yhteen. Näin sä pidät sitten ihan takuun varmasti huolta, ettei se sun ommel lähde purkautuu. Sitten kun oot ommellut kaikki nuo käänteet ja hihnan valmiiksi, niin sä pääset asettelemaan jo näitä tyynyn osia päällekkäin. Eli tässä mä otin nyt keskikohdan, jotta mä saan tuo hihnan laitettua mahdollisimman keskelle paikalleen. Tässähän voisi tarkempi vaikka mitata tuon, mutta mulle riitti ihan tämmönen silmämääräinen keskelle tulo. Eikä nuppineulat jätin sitten vähän tonne kauemmas, koska mä ompelen sitten ompelukoneella tuosta, että mä en ompele vahingossa sen nuppineulan päälle, koska nämä nuppineulat nyt jää sinne kankaitteen sisään. Niin tällä sitten vältetään se, ettei niiden päälle tule ommeltua. Ja nyt kun tuohon etukappaleelle on laitettu hihna paikalleen, niin laitetaan sitten tasku siihen kohdille, mihin se kuuluukin. Eli katsot, että reunat on siellä vastatusten. Ja jos sulla on kuvio, mitä sä haluat kohdistaa, niin se tehdään sitten viimeistään tässä vaiheessa. Tietenkin sä oot tehnyt se jo leikkuvaiheessa.
Mutta tässä on nyt etuosa valmis ja sitten laitetaan nuo takakappaleet paikalleen. Eli otat sieltä jomman kumman kappaleen ja laitat sen sitten oikeat puolet vastakkain tuota etupuolta. Ja nyt sitten laitetaan myös se toinen puoli ja sitten huomaat, että ne käänteet menee niin kuin tolleen lomittain toistensa päälle. Niin tästä tulee nyt se kirjekuorimalli. Ja nytten sitten laitat reunat vaan nuppineuloilla kiinni ja ompelet koko paketin yhteen, että tässä ei tarvitse jättää yhtään mitään kääntöaukkoa, koska tuossa on jo valmiina se kääntöaukko. Eli ihan nytten ompelet vaan reunat taas suoralla yhteen. Pidä ommellessa huolta, että kaikki kankaan osat tulee ommeltua yhteen. Yes. Nyt on kaikki saumat ommeltu täältä reunoilta. Eli tässä ei ole mitään aukkoja täällä näissä sivuilla. Niin nytpäs sitten on se jännä hetki, että me käännetään tää oikein päin. Tökitään nuo kulmat mahdollisimman hyvin teräviksi. Näin. Sitten otetaan nuo kaikki ylimääräiset nuppineulat pois. Ja leikataan sitten langanpätkätkin pois ja aika hyvältä näyttää. Eli tässä on se tasku. Ja täällä tulee sitten se kirjekuoriosa, mihin me pusketaan tyyny. Ja mä käytän esimerkiksi tähän tämmöistä Jyskin 2 euron sisätyynyä. Näin. Sitten vaan laitetaan tyyny sisään. Ja näin. Siinä se olisi. Siinä on kuule kahva, millä voi kantaa. Tänhän voi jättää tän pois tästä. Ja sitten täällä on tasku, mihin voi jemmata kirjoja, herkkuja, puhelinta, kaukosäädintä, mitä sen keksiikään. Niin tämmönen tästä nyt tuli. Joko sä aiot kokeilla tämmöisen tekemistä?